Terve! Tänään vaihdetaan öljyt vaihdelaatikkoon Volkswagen Golfiin 6-pykäläiseen. Ja tänään käytetään Komman Z5V laatikkoöljyä. Ja bonuksena sinne laitetaan sitten vielä Xadon maksimumia. Tästä internet varmaan räjähtää, mutta tää on siis RVS:n vastine, eli kerääminen pinnoite manuaalivaihteistoille. Lähdetään katsoa. Ja laatikko on siis 6-pykäläinen. Koodi näkyy tuolla vaihteiston ylälaipassa, eli malliltaan MCP. No niin, auto on nyt tunkattu ylös ja tuolla näkyy tyhjennysproppu ja tuolta me nähdään täyttöproppu, eli joudutaan ottaa tää alusta muovi pois ja tää nyt on kiinni miljoonilla ruuveilla, mutta otetaan ne pois. Siinäpä se olisi pohjamuovi pois ja sinne käy sitten 17 millinen kuusiokolo näihin molempiin. Mä laitoin pikkusen penetranttia, niin katsotaan jos ne irtoisi vähän nätimmin. Jakataan ensin nyt auki tämä täyttöpuoli. Noin. Ja mä en ole yhtään varma, että onko näitä edes koskaan vaihdettu. Ei nyt ihan kauhean näköistä ainakaan vielä näitä, mutta vaihdetaan nyt joka tapauksessa. Nyt sieltä tulee enää niin vähän, niin laitetaan jo tulppa paikalle. Näissä ei ole siis mitään tiivisteitä, tää on vaan kartiokierteellä, niin se tiivistyy sitten. Laitetaan vielä myöhemmin momentti. Tää on nyt vaan kiinni. No niin, tuolla kun tuo vielä valuu tuo öljy pois, niin lisätään tää Xado nyt tänne öljyjoukkoon. Mä nyt sotken tän 1 litran sekaan. Tänne menee noin 2,3 litraa, mutta mä nyt laitan tän tänne, niin tää nyt on siis tämmöstä geeliä. Vaikkei nyt nähtä, mutta tämmöstä vihertävää geeliä ja yksi ruisku riittää, oliko 4 litraa, niin pannaan tää nyt kokonaan.
ja sitten vähän humpsutellaan, niin se sekoittuu jo vähän paremmin tänne pönttöön eikä jää tuonne pohjalle. Joo, kyllä sieltä pieni kultakaivos löytyy. Tää pönttö nyt ei ole, tää astia ei ollut ihan puhdas, kun aloin valuttaa, mutta on siellä vähän synkroja kulunut. Toki tällä autolla on ajettu 308 000, eli kyllä se on ihan oletettavaa, että sieltä vähän jotain tulee. Ja aika lailla 2 litraa sieltä tuli pois, eli laitellaan se 2 litraa, niin se on varmasti aivan hyvä. Ja näissä koman purkeissahan on kiva, kun niissä on tää pilli. Niin on kiva laittaa öljyt sitten tänne ylämäkeenkin. Saataisiko? No, älä nyt jää sinne. Pikkasen vielä meinaa jäädä purkkiin. Tää ottaa pikkupätkä letkua ja laitetaan sitten loput tuolta ylällä. Täällähän onkin tapahtunut vahinkoja. No, ei se mitään. Ilmeisesti se 1,9 litraa olisi sitten ollut tarkempi.
No, sieltäpä ne olisi nyt naksuteltu 30 minuuttia. Noi molemmat tulpat. Ja laitetaan vielä pohjamuovit paikoilleen. Homma olisi valmis. Ei muuta kuin ensi kertaa. Moi!